Musta on aivan käsittämätöntä, että ne ihmiset, joilla on valta päättää siitä, onko meillä elää turvallista Suomessa vai ei, on kääntäneet heidän selkänsä suomalaisille. Tässä laitoksessa määritetään, että kuinka paljon meillä on poliiseja, mikä on supon eli suojelupoliisin vahvuus, kuinka paljon meillä on rajavartioita, mikä on meidän puolustusvoimien kyky ja niin edelleen ja niin edelleen. Tuossa laitoksessa määritellään, että kuinka paljon me otetaan Suomeen tulijoita näistä kolmannen maan maista. Tuossa laitoksessa määritetään ne kriteerit, millä tavalla Suomeen voi tulla. Ja nyt on nähty, että nuo kansanedustajat ei ajattele suomalaisten etua. Sen sijaan he haluaa elää jotain monikulttuurista unelmaa, jossa yhtäkkiä niin kuin tämmöisistä toissijaisista asioista tuleekin se tärkein juttu, joka ajaa meidän turvallisuuden ohi. Ne on ne yhteiset pelihetket. Ne on ne yhteiset ruoanlaittohetket. Ne on se monikulttuurinen värinä. Ne on se erilainen kulttuuri, mitä tähän maahan tuo. Mutta mä oon sitä mieltä, että turvallisuus menee kaiken muun edelle, koska turvallisuus on yksi ihmisen aivan keskeisistä perustarpeista. Ja ilman sitä ihminen ei voi elää yhtä onnellista elämää kuin mitä se voisi elää, jos se turvallisuus olisi taattu. Nämä kansanedustajat elää sellaisissa olosuhteissa, että tavallisessa lähiössä asuva ihminen ei voi unelmoidakaan. Monilla näistä ihmisistä on kaksi asuntoa, toinen omalla paikkakunnalla ja toinen täällä pääkaupunkiseudulla työasuntona. Sen lisäksi he saa kulukorvausta, he saa yli 6-7 tonnin palkkaa, ministeriöllä se palkka on vielä paljon isompaa. Heillä on paljon erilaisia luontaisetuja, he pystyy liikkumaan taksilla aivan milloin ikinä he haluaa. Esimerkiksi vihreät on ollut otsikoissa sen takia, että he on käyttäneet niin paljon näitä takseja. Ja tollaista arkea kun elää, cocktailtilaisuudesta cocktailtilaisuuteen, elitismipiireistä toisiin elitismipiireihin, aika helposti pääsee unohtumaan se, että minkälaista on elää esimerkiksi maahanmuuttajalähiössä. Ja se on sellaista elämää, että ei voi koskaan tietää, että minä päivänä tapahtuu se puskaraiskaus, minä päivänä tapahtuu joku terrori-isku, minä päivänä tullaan ryöstämään joku vanhus häneltä lompakko, minä päivänä bussissa maahanmuuttajataustaiset nuoret tulee kiusaamaan sua ja ajamaan sut pussista ulos, niin kuin on nähty. Se voi tapahtua minä tahansa päivänä, ja monet ihmiset elää tätä arkea, mutta näillä ihmisillä tällä takana ei ole siitä mitään käsitystä enää. Moni niistä on istunut siellä jo useampia kausia. Ja mä oon sitä mieltä, että meidän on pakko säätää Suomeen laki, että kansanedustaja saa istua putkeen ainoastaan maksimissaan 3 kautta. Sen jälkeen on pakko lähteä pois tuolta töistä ja elää normaalia arkea. Ja tähän päälle ei voida antaa mitään ekstra sopeutumisrahoja tai mitään, koska jos oot viimeiset 4 vuotta vähintään vetänyt yli 6-7 tonnia kuukaudessa palakkaa, niin et nää tarvi siihen mitään ekstra tavallisten kansalaisten päälle. Mä luulen, että sulla on aika hyvin siinä kohtaa asiat. Mä uskon, että jos me tehdään kansanedustaja-ammatista semmonen ammatti, että se ei ole mikään itsestäänselvyys, että nää kerran meet tonne sisään vasta eläkepäivänä marssit ulos, niin silloin me saadaan Suomeen päättäjää, jotka joutuu koko ajan miettimään, onko tämä mun päätös, mitä mä oon nyt tekemässä, kansanedun mukaista. Vai onko tämä nyt semmonen päätös, jolla mä ikään kuin varmistan sitä tulevaa kautta, koska tää miellyttää niitä, ketkä mua rahoittaa sitten, kun vaalit on tulossa. Katkaistaan tämä kansanedustajan iäisyysistuminen ja sen lisäksi otetaan kaikki ekstra rahat pois heiltä, jos he putoaa eduskunnasta, kun he eivät ole edustaneet kansaa.